Lähde matkalle menneisyyteen, tapaamaan tarunhohtoisen historian henkilöitä, käymään kiehtovissa paikoissa, kokemaan kansojen ja kulttuurien mullistuksia. Seuraa Tsingis Khanin mongolilaumojen tulisieluista ratsastusta Aasian aroilta Euroopan porteille, hämmästele atsteekkien kummallisia uhrimenoja tai riemuitse kansanjoukkojen mukana Berliinin muurin murtumista. Historioitsijan työpöytä toimii matkaoppaanasi ja tarjoaa valittavaksesi minkä tahansa historian 10 aikakaudesta. Tai ehkä haluatkin selvittää jotain aihetta pöydällä olevista kirjoista, tutkia kuka kukin on teosta, kurkistaa asiakirjalaatikkoon tai napsauttaa hiirellä jotain pöydällä olevaa esinettä. Kuuntele ensin tiivis katsaus kunkin aikakauden tapahtumista ennen kuin lähdet tutkimaan jaksoa tarkemmin. Valloittajien aikakaudella syntyivät suuret valtakunnat. Kristityt ritarit lähtivät vaaroja uhmaten ristiretkille Euroopasta Lähi-itään taistelemaan kristinuskon puolesta. Napsauta mitä tahansa esinettä ja lähde tutkimaan valloittajien aikaa. Jokaisen jakson historialliset tapahtumat on esitetty uusinta multimediatekniikkaa hyödyntävällä tavalla, joka saa oppimisen tuntumaan seikkailulta. Mongolien valtakunta oli maailmanhistorian suurin maanmahti. Vuonna 1294 siihen kuului osia Kiinasta, Persiasta ja Venäjästä. Se ulottui yli 8000 kilometrin päähän Tyyneltä mereltä idässä, Mustalle merelle lännessä. Sana, kuva, ääni ja animaatio voivat vain yhdessä kuvata näin selkeästi, mitä tapahtui, milloin ja miksi. Yllätyksiä tulee vastaan kaikkialla. Työpöydältä löytyvät kirjat auttavat oivaltamaan menneisyyden ilmiöitä. Ja katso myös, viittaukset ohjaavat huomiosi kiinnostaviin oheisaiheisiin. Ne innostavat vertailemaan historian aikakausia, etsimään niistä eroja ja yhtäläisyyksiä. Milloin tahansa voit saada lisätietoa mistä aiheesta tahansa. Aktiivisanat selittävät historian termejä ja tapahtumia sekä tarjoavat kuuluisista henkilöistä lyhyen elämäkerran. Kuka kukin on -kirjasta löydät historian merkkihenkilöiden laajempia elämäkertoja. Kaikkialla on jännittäviä videojaksoja, jotka välittävät maailmanhistoriaan jääneistä tapahtumista todellisen kuvan. Mielenosoittajat protestoivat rotuerottelua vastaan Georgian Albanissa 1961. Heidät pidätettiin, vaikka he olivat noudattaneet Martin Luther Kingin saarnaamaa väkivallattomuuden periaatetta. 28. elokuuta 1963 King piti Washingtonissa kuuluisan puheensa. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. CD-ROM-tietosanakirja Historia on elävä, hengittävä tietoteos, joka tarjoaa jatkuvana virtana kiehtovia videojaksoja, artikkeleja, musiikkia, äänitehosteita, animaatioita ja kuvia. Sen innoittamana matkastasi menneisyyteen tulee mitä mielenkiintoisin, elämyksellisin ja opettavaisin.